Täällä tapataan siis studenttia. Millä tuntuu maalivahti Jesse Nyberg? Otatko hampurilaisen väliin ananasta vai kurkkua? Kurkku. Yes. Et Laukkanen. Vaan se ensi kerralla menee, vai mitä? Näillä vetää loppuun asti. Ensi kerralla menee. Jesse. Noniin. Meillä on apina karisee niskasta. No nyt oli pari paikkaa lakeilla laittaa lavoille, mutta pistin No en laittanut logoa, mutta laitan suoraan moken käteen. Joo, ensi kerralla menee. Sitten Simo Kinni, paljon tuli tänään? Tänään tuli 3 ja voi käydä kattoo YouTubesta sitten sieltä liikuntakanavalla. Et muille säästellyt? Ei, no kyllä mä syötin. Okei. Pizzan kanssa. Kokis vai kalja? Pant. Joo, hyvä, kiitos. Vielä Juhis, millaista on viikset tällä hetkellä? No pikkuhiljaa alkaa kasvamaan tästä. Joo, tulee vielä siihen kehitystä. Joo, kyllä. Hyvä.